Vaasan läänin puhelimen museo sijaitsee Ilmajoella entisessä säästöpankin rakennuksessa. Meillä on täällä erittäin monta huonetta täynnä kaikenlaista puhelimeen liittyvää. Muun muassa kassakaappi on täynnä tavaraa. Ja mulla on tässä vieressä työjohtaja Olli Hyvönen, joka on 47 vuotta antanut elämästään puhelimille. Ja nyt hän on antanut loppupäästä sitten vuodet tälle museolle. Kerro, Palavi, kuinka kaikki tämä on lähtenyt käyntiin? No, tämä on pitkä tarina sillä lailla, että puhelinyhtiöllä on ollut perinne pistää aina talteen. Ja tämä on Tervalan veljesten, Hemmingin Raimon ja yleensä kaikkien, jokaikinen koitti niin kuin tallentaa niitä omia tekemiänsä ja osaamisiansa. Ja samoin niin kuin arkistohon. Oli onni, että ei niin kuin arkistoikin toimi sillä lailla, että ei ollut arkistohoitajaa. Ja aina vietiin arkistohon papereita, mutta ei koskaan tuotu arkistosta pois. Oliko se vähän niin kuin pahan päivän varallekin? No, se oli justiin näin, että meillä on kasvatettu niin kuin väki sille, että aina pitää sitä vanhasta pitää niin kuin hyvä huoli ja säilötä sitä. Ja se osaaminen ja sitten oppia uutta. No, se on kumminkin jäänyt sun harteille aika paljon tämä homma, että sinä olet sitten lähtenyt ajamaan tätä museohanketta. Missä vaiheessa oltiin silloin, kun tänne ensimmäisiä tavaroita on tuotu ja koska? No, se on 2005 keväällä saatiin sitten johtokunnalta ja toimitusjohtajalta lupa, että me saatiin 3 huonetta. Että siihen saadaan niin kuin tehdä tämmöinen kokoelma ja tuoda, kun meillä oli ympärinsä puhelinyhtiön aluetta, oli sitten materiaalia säilössä. Ja niitä jouduttiin aina siirtelemään sitten, kun tilat meni kunnostukseen tai sitten niin ne tarvittiin keskuslaitteille, niin niitä rajattiin nurkasta toiseen ja koitettiin vaan säilyttää. Siirrettiin pois toisen tieltä. Kyllä. Ja näin se on sitten säilynyt. Ja me niin kuin oltiin haettu, että mikä tulisi semmoinen kohde, johon nämä saataisiin kerättyä. Ja sitten kun keskuslaitteet pieneni niin olennaisesti, esimerkiksi tämä kiinteistö Ilmajoella, niin tämä nykyinen meidän juhlatila, niin siinä oli 2000 numeroa rakennettuna ja se oli ihan täynnä. Nyt ne samat on 3000 numeroa aksekeskusta, niin ne vie vain pienen murto-osan tuosta tilasta. Ja ne on tulla toisessa päässä taloon nykyään. Ja tämä talo on nyt kokonaan sitten niin kuin museona? Kyllä, sillä semmoinen ajatus on, että tämä toimiva osa, joka nyt on niin kuin palvelee puhelinliikennettä, niin kuin niistä aika jättää, niin ne myös jäisi toimivina sitten museoksi. Eli tämä museotoiminta jatkuu sitten koko ajan ja nyt uusi toimitusjohtajakin on niin kuin siunannut tämän asian, että tämä on arvokas asia ja tätä niin kuin jatketaan perinnettä. Mitenkäs Olli, nämä tavarat tänne on kerääntynyt? Onko ne ainoastaan Vaasan läänin puhelimin alueelta vai onko ympäri Suomia tullut tavaraa? No, sillä lailla, että pääsääntöisesti kaikki tavara on VLP:n alueelta ja vanhan EP-puhelimen alueelta. Että niin, kyllä se on niin kuin tältä alueelta kerätty. Siellä on jonkun verran on sitten tullut näiltä tavaran toimittajilta. Eli niin kuin Teleteknolta ja sitten nyt on sitten, kun tämä sana on kiirinyt, on tämmöinen museo olemassa. Niin nyt on sitten muita puhelinlaitoksia, joilla ei ole tiloja. Niin he on niin kuin nyt keräämässä tavaraa semmoista, joka on niin kuin koko maata nähden on tärkeää säilyttää ja pitää ja meidän se on niin kuin tämän koko museon imagon kannaltakin on hyvä, että näin on, koska tämä on niin kuin muodostunut ja saanut nyt sillä lailla museon nimen ja arvostuksen. Joo, siihen aikaan kuljettiin linjoilla, niin hän mentiin pyörillä, mentiin pitkin, lähdettiin jonkin Lapuallekin linjoja katselemaan, niin kävellen radan vartta. Joo. Etsittiin vikoja. Joo, siinä oli ja sitten
muistatko sitä, kun Kososen Ville oli? Kyllä. Ville ja no Reinilän Olli tuli sitten tuli vikamieheksi kanssa ja niin se oli Villen kanssa, sitten ne meni Munakan keskukseen. Ja Ville niin oli talvi aika ja oli vyötärövasti melkein lunta ja Ville sanoi sitten Ollille, että niin me tätä linjaa pitkin kävelle Munakan keskukseen, sitten oli 4 kilometriä siitä Kitinojan tiehaarasta matkaa. Mutta siinä meni sähkölinja. Ja Ville kävelytti sitä sähkölinjaa ja ajoi itse autolla Munakan keskukseen. Ja Olli pääsi sinne, niin se kysyi sitten Ollilta, että oliko siellä mitään vikaa. No, ei ollut, kyllä langat oli ihan hyviä. Ville sanoi sitten silleen tuumas vai, että oli se hyvä, että kun se oli sähkölinja. Joo, joo. Kävelytti vaan. Nuorta miestä niin kuin koulutettiin. Kyllä, kyllä. Vikakonttori. Ai jaha. Ja mikä teidän numero on? 21564. Ja minkälaista vikaa teillä on? Joo, joo. No koska tämä on tapahtunut? No kyllä pojat tulee sen korjaamaan. Joo, kiitos. Hei. Joo, oli tässä terve. Kun olet tässä kaupungilla liikkeellä, niin käyttäisiin vikakonttorissa, niin minulla olisi täällä yksi tällainen kiireellinen asia. Joo, ihan nyt kun kuinka pian kerkeet käydä, niin katsotaan tämä yksi homma pois. Joo, kiitos. Ei vastaa, ei ole ketään kotona. Jaha, Jokke täällä etsii vikaa. Mikä vehe tämä on? No tämä on mittapöytä. Ja tämä on ollut Lapualla. Lapuan keskustassa oleva mittapöytä, jolla on pystytty mittaamaan kaikki, joka on Lapuan keskuksessa olevat tilaajat. Joo. Jokaisen pystyy tällä mittaamaan. Onko vikaa linjalla? No tämähän helppasi hirveän paljon siihen aikaan. No helppasihan se. Tiesi mitä lähtee vikaa etsimään. Mistä päin. Ja mutta tämä ei tai vielä mitä siellä nyt pääasiassa niin kuin oli, mitä vika, onko oikosluku, maavuoto tai poikki. Mutta tämä ei ilmoittanut sitten vielä sulle sitä, että mihin kohtaa vika ei, on. Eihän nyt toki sillä vaan nähtiin, että mitä on. Joo, ja sen jälkeen tuli komentomiehelle, että painakaa mettään, siellä on metri lunta ja ettikää vika. Nimenomaan, voi olla näin. Ensinnäkin ne juoksupoikahommia ja sitten pääsi asentamaan näitä tai vikahommiin asentajaksi ja sitä tehtiin aikansa, niin sitten pääsi niin sanotusti oikein tekemään niitä kantoaltoja. Joo. Jonkun aikaa sitten niin kuin Hankola Jorman kanssa siinä sillä puolella ja silloin pääsi ensimmäisen kerran sitten tai joutuu tai pääsi niin mastoihin. Joo. Siihen aikaan ja sitten mentiin, kun Seinäjälle tuli oppilavuorelle ensimmäinen se iso masto, niin sinnehän sitten joutuu menemään ja ne olikin sitten vähän erilaisia hommia niin kuin verrattuna tähän päivään, että silloin turvavarusteet oli mitä oli, ne ei ollut oikeastaan mitään, mastohan kiivettiin ulkopuolelta ilman mitään, siellä ylhäällä sitten vasta pantiin vyö kiinni ja sitten roikuttiin sen varassa siellä ja lamppuja käytiin vaihtamassa niin talvellakin, niin joskus sanoikin, että siellä piti ensin nyrkillä mennä naputellen puikkoja sulaksi, että ne huurepoista sai pidettyä kiinni niistä, että kyllä se aika vaarallista touhua oli siihen aikaan. Onko sä ollut sitten vanhassa mastossakin jouppilavuorella? Joo, siinä ensimmäisessä mastossa, mikä sinne laitettiin silloin, oli tämän kuviakin, kun oli Heikkeli ja Järvinen, kun siellä oli tuuppa. Tuuppas, kun mä katsoin, mitä tämä on syönyt, tämä vanha linkki. Joo. Tämä oli Seinäjoki Ylistä niin välin 24-kanavainen radiolinkki. Putkilinkki, joka komia juttu, joka on niitä ensimmäisiä firman käyttöön otettuja linkkejä. Vieläkö muistuu mieleen? Muistuu. Joo, nämä on Jorman sellaisia huippujuttuja ollut silloin, kun nämä on meille tullut. Niin kuin putkilaitteet yleensä, niin nämä oli
myöskin huoltoa vaativia laitteita ja näitä piti sitten putkia vaihdella ja yleensä tuli vähän viritystyötäkin siinä mukana, että sikäli nämä transistoroidut ja puolijohteistetut linkit on sitten huoltovapaampia. Tämä on ollut tosiaan nelistaroja ja isokirjan välillä. Ja masto seinään päässä oli oppilovuori, 80 metriä pitkä masto. Muistatko Jorma Puisma ensimmäistä mastoreissua tuonne Jouppilavuoren mastoon? Kyllä, mä oon tästä joskus puhuttu, mutta storia monenlaista. Joo, sehän liittyy ihan siihen meidän omaan radiopuhelinkaapelin korjausjuttuun. Ensimmäinen reissu oli joulukuun 69 ja oli semmoinen ehkä 10 asteen pakkanen ja maston huippu oli huurteessa, ihan umpihuurteessa. Varusteet oli mitä oli ja Kuismalla oli limunaatikengät jalassa ja sitten Joo, ei työsuojelua siihen aikaan ollut oikein vauhdissa. Ei millään lailla. No sitten Jormalta löytyi auton perältä haisaappaat ja Kuisma lainasi haisaappaita ja paaluvojen ympärille ja haalarit päälle ja sitten mastoon kiipeämään, joka oli ensimmäinen reissu sinne ja kyllä siinä niin kuin työtä piti tehdä, että sinne uskalsi mennä, koska se oli ensimmäinen kerta ja varsinkin tuo huippu oli sellainen ongelmallinen, kun siellä ei näy tikkaita ollenkaan ja kiipiäminenhän tuossa mastossa tapahtui ihan ulkopuolella. Niin, se myöhemmin vasta laitettiin tikkaat sitten ulkopuolelle. Et siinä oli niin kuin kiipiäminen tosi hankalaa ja ei muuta kuin huipussa piti käsin tökkiä auki ja yrittää mennä ja kun olin päättänyt, että menen, niin mä menin ja reissu tehtiin ja kaapeli korjattiin ja Homma onnistui, no niin. Että se oli mutta niin ikimuistoinen juttu se on, että se ei ikään lähde pois tiedosta. Joo, se varmaan ymmärtää, kun eka kertaa joutuu 80 kiipeämään. Joo. Keskitalvella. Näin se on. Honkola Jorma, tässä on tällainen ovelan näköinen kaappi. Mitä se pitää sisällänsä? Mitä siellä on? No tämä on puhelinehtien ensimmäinen niin sanottu kantoaaltolaite. Mikä? Kantoaaltolaite. Joo. Sitten jo puhutaankin radioaallosta. No niin, ei radioaallosta, vaan yleensä suurtaajuisista tiedonsiirrosta. Eli tämä tahtoo sanoa sitä, että normaalisti kun oli lankapäri, siinä pystyi puhumaan yksi kerrallaan tietenkin, mutta kun tämmöinen liitettiin siihen samaan lankapariin, se oli yleensä kuparipari, niin sitten siinä saatiin toinen puhelu niin kuin siivellä. Ahaa. Ja tämä on varmaankin valmistettu 40-luvun lopussa, eli 50-luvun alussa tämä on tullut puhelinyhtiölle ja ensimmäinen väli, missä se oli käytössä pitkään, oli Seinäjoelta voltti. Aivan. Ja tämä on tosiaan... Siellä oli lamppujakin. Lamppuja, eli radioputkia on täällä 4 kappaletta peräti. Tämä kävi verkkovirralla, mutta sitten myöskin, jos sähköt meni poikki, niin täällä lähti generaattori kääntiin, joka toimitti sitten akulla. Että aina toimi. Toimii aina. Jos tänne haluaa päästä joku ryhmä, esimerkiksi joku koululuokka, niin kehen pitää ottaa yhteyttä? No se on tällä hetkellä on Niemisen Seppo, on museotoimikunnan sihteeri. Että ovet ei ole aina auki? Ei ole. Mutta kyllähän se sun puumerkki on kumminkin, että sen tuleva polvekin sitten näkyy. No kyllähän se tietynlaista hulluutta pitää olla, että niin kuin Teleteknon miehet sanoivat, kun ne oli täällä käymässä, sanoivat, että kyllä he olivat sen tietää, että sä hullu oot, mutta he ovat tiedot, että sä näin hullu oot. Mutta se, jos ei sitä sydäntä anna, niin ei sitä tule mitään. Ei sitä mitään tule.